Idea olisi se, että hyökkäisi tiukalla, eli yhtä vaan. Käsiä ei saa pistää ulos ikkunasta. No, kyllä menee hirveän lähellä tavalla. Mä pyöräytän tän ympäri. Mä en sitä mä en tiedä. Mä otan tää säilyä. Mä otan tämä ihanteellisen ajoon. Niitä tuntuu olla. Okei. Kattokaa lapset, nyt isi menee nyt ympäri tuosta. No. Sieltä näkyyksi jo. Näkyy nyt vähän kukkuu. Siellä on. Aha, tää on niin äkäinen, anteeksi. No niin, ja sitten menee jatkuu. No. Oho, sieltä taas tuli. On sitä iso hyöty. No kyllä siitä on jo. Ei ilman turvapeita. Ei, se on ihan varma joo. Ilman myötä siitä ei uskalla kyllä olla. Kyllä myötä pitää käyttää. Joo, niin on.